ja terve kaikille siellä ruudun äärellä. Sutsin tänään täällä Fimerat uuden videon parissa. Tänään ajattelin tehdä videon. Tänään teen siis episodin 4 sarjaan nimeltä FinArt Tutorial Series, erittäin hyvä nimi. Tosiaan tänään käyn läpi silmiä. Tosiaan tällä kanavalla löytyy silmistä tutoriaali lähinnäkemään symmetrisyyteen liittyen, tai sitten se on vaan kämänen versio tästä videossa, mikä siis teen nyt uudestaan ehkä vähän paremmin. En ole varma, mennään suoraan asiaan. Eli ensimmäisenä mitään piirtää silmiä. Tämä vaikka nyt ihan se sinne sille, että minkälaisia silmiä tehdään. Eli tämä on vaikka tämmöinen perus silmä, missä ei ole paljon mitään sellaista erikoista. Tämäkin on tiellä. Tuosta tuo ääni ei hirveä se puutus siitä. Niin. Ja tämmöinen niin kuin karviiva näin. Aika yleisesti. Se ei niin käyrä, riippuen silmätyystä. Tässä silmässä en tee niin käyrää siinä. Tosiaan. Sitten piirtän tästä vielä alas näin. Ja tämä alaosa silmästä näin. Siinä on aika yksinkertaisia. Se on tässä kun näette, niin ihan niin yksinkertaisia kuin viime jakson kulmakarvat tai suut. Tai nenät. Nämä on siis vähän enemmän. Eli käytännössä sitten piirtää siis tämä pupille iiris. Aina itse unohdan kumpi, vaan siis vähän ärsyttävää, kun yrittää selittää jotain niin kuin siihen liittyen. Mutta se mitä tässä tehdään on se virrannassa ensin tämmöinen niin kuin puolimpyrä. Ja tässä kun piirtää, että kannattaa miettiä sitä, että tällaisen niin kuin juttu on tässä, että tämän niin kuin luomen alla on oikeasti tämmöinen pyöreä silmäluuna. Siis joo. Sattuna siis kannattaa aina pitää mielessä, että vaikka täällä tästä näkyy vain tämä näin, niin se silmäluuna ei ole semmoinen niin kuin amerikkalainen jalkapallo, vaan se on oikeasti niin kuin, se on pallo. Se niin kuin, käytännössä on aika yksinkertainen asia, mutta kumminkin niin kuin ihan vaan tämmöinen tippi tuohon, kun tekee itse vaikka jos tekee noita niin kuin, ylempää silmäluomia tai jotain, niin se auttaa aika paljon siitä sitten vähän siinä, että nyt se menee enemmän ehkä realismissa kumminkin. No, menemme taas asiaan. Eli piirtää siis pupilliin ehkä. Tai ihmis, aina itse unohdan kumpi. Voitte korjata kommenteissa, jos tulee nyt vähän vinoa. Eli käytännössä piirtää sitä aika laitaan ylös. Näin. Mä siis värittelen sen hyvin huonosti. Mä en siis keskity tähän nyt hirveästi. Tähän, niin, että mä siis oikeasti tekin sen tämän hyvin niin. Mä teen tällaista, kun tämän tutoriaalissa mä en ehdi hidastella hirveästi niin kuin superhidastaa asioita. Että mä etsin asiat niin kuin oli tälleen näin. Niin kuin, että mä olisin yhtä hidas kuin etana. Eli mä tuli selväksi sekin jo. Eli käytännössä sitten piirretään toi yläluomi, joka on siis käytännössä siis eka piirretään se vähän lyhyen viivan, mistä mä sitten vähän tostakin mä vähän suorempaa näin. Ja sitten mä teen tänne tällaisen niin kuin pienen yhden. Tää on siis semmonen vähän ehkä realistisempi versio. Sen siis voidaan paljon yksinkertaisemmin ja näytän sen sen kohta. Sitten tässä vaiheessa, kun puhutaan kulmakarvoista, niin koska kävin ne läpi jo viime episodissa, niin en käy niitä nyt läpi. Mutta käytännössä, ajatellaan tässä, se mittasuhde on niin kuin tästä tähän näin. Ja tämä ehkä osuu tähän näin. Avautin se mittasuhde on tässä ehkä se, mitä tässä nyt en tästä selitä, mutta ei väistä toista episodia pistä kulmakarvoista, mennään suoraan seuraavaan silmään. Eli seuraava silmä voisi olla sellainen hyvin niin kuin kartoonimainen ja yksinkertainen, että siinä ei ole paljon mitään niin kuin juttua. Kyllä täyttäisi vaikka hyvin semmoinen pyöreä silmä, tämmöinen niin kuin oikeasti, tämä on silmainen hyvin pyöreä. Tämmöinen.
on valmiina tai ihan kun tekis vaikka seikkiviä. Ulo! Mitäs tänään meneillä? Varmaan juonut vähän liikaa tälle nopeasti, kun tää oli ihan sikakumma. Anyway, taas asiaan. Otetaan nyt vaikka tästä riivitä sen pupillin. Ja nyt tarvitsen tähän näin. Näin. Tää on että tää silmä saattaa tuttu, jos on siis nähnyt My Hero Academian, niin tää silmä voi vähän näyttää tutulta. Koska mietittäisi, että tää näyttää ihan tuolta Midoriya silmällä tuota, joo, My Hero Academiasta, vaikka en oo itse kattonut, varmaan pitäis. En oo laitut, ja se niinku tässä silmässä niinku, kuten kaikissa, olisi myös kiiltopisteitä. Ja se meni sen tuonne yhden tuollaisen pieni pupille ja sitten tänne toisen vähän ovalemaisen. Näin. Sitten piirretään, taas nyt on taas tää ylempi silmäluoni, mutta nyt se on yksinkertaisempi, koska piirretään Balderaan viiva tänne näin. Siinä se on. Siinä on kaikki. Ja taas kiin vaikka koko kulmakarva sinne sen hinnastun näin, koska näin siis teemi. Okei, seuraavaa silmään. Ehkä vähän tämmönen, tämän hyvin niinku yksityispuolen tämmönen, en tiedä onko se varmaan semmonen niinku hyvin vakavan näköinen silmä, mitä mä, näitä mä siis itse tykkään piirtää aika paljon. Eli lähdetään tästä piirtämään aika suoraa muotoa. Näin. Ja lähdetään tästä näin kaartamasta alas näin. Sipihän tarvitaan suht pieni pupilli. Tässä siis nyt on varmaan iirisempiä. Mä en koskaan tuon varmaan muista kumpi. Okei. Okay. Sitten täällä on tuon niinku, no, varmaan toivottavasti se pupilli, josta on nyt iiris, mä en tiedä kumpisen. Mutta sitten tehdään tää kiiltopiste. Toinen sitten samaan niinku aika lähelle. Tää on niinku kuvaali. Sitten toi toinen on siis vähän tämmönen, jossa mukaan näistä pupillit muuta lähellä. Sitten on tuonne sisälle tosi pieni viiva, ja kun huomaat, se on paljon yksityiskohtaisempi ja paljon niinku semmoinen realistisempi. Sitten tehdään vaikka tätä tämmönen viiva tähän näin, niin tästä näin. Tämmönen tästä näin suoraan näin. Tässä vaiheessa mä lisään myös ehkä vähän noin niinku, kuten ehkä kummat teilläkin on tommoinen niinku, joku sortin lihas näkyy tossa noin ihan täällä. Mihin myös tuosta ihme rähmää, niin mistä mä en tykkää itse yhtään kivoja. Tässä asia on. Eli siinä miten mä nyt sanoisin tän, niin aika sinänsä simppeli, mutta silti tässä on käymään yhdyskohtia myöskin, kun vaikkakin tekee tänne kulmakarvan. Niin jos mä tänne lisään kulmakarvaa tai niinku viivoja ja tällaisia niinku tekstuuria tällaista ja verkko tällä tämmönen niinku vähän noin. Ja tää on niinku ehkä tää silmätyyli ehkä vähän semmonen vähän niinku vähän realistisempi, semmonen missään mistä tästä musta että jonkunlaista vähän hallitumpaa sohjoa tänne alas ja vähän tännekin tästä niinku tekstuuria tästä niinku. Tää on vähän tämmönen vähän erilainen silmä. Toinen on kyllä köyhästi selvitty, tää on kyllä toinen silmä, kun semmonen vähän että sitten, otan vaikka nyt vaikka naisen silmä. Tää onko semmonen hyvin niinku semmonen kawaii silmä, niin siis sitten kutsutaan. Tää ainakin jo aika moni kutsuu sellaista hyvin suurta naisen silmää sinne. Vähän niinku toi yksi, mitä tuossa piirrettiin. Niin. Tämmönen niinku hyvin iso kaari. Näin. Tänne tämmönen alle. Lyhyt viiva sit sitten näin pitkälle tänne. Siis, mä en tämmönen punamuotoinen tää silmä. Sitten piirretään käytännössä tänne tämmönen hyvin suuri piiristä pupilli taskin, en muista kuin kumpi, joka on vähän tyhmä, kun mä tämän opetan sitten sen jotain. Sitten piirretään käytännössä tuohon keskelle tuohon piste, joka on siis taas arvoin sitten iiristä pupilli. Oikeasti jos mä sanon sen, niin monta jättää vähän lattakaan investoinnit, että kumpi on kumpi, koska mä en tiedä. Mä jotenkin, että on ironista, että mä opetan tässä nyt miten tehdä silmiä. Ja sitten mä kysyn, voitteko te kertoa mulle, kumpi on pupilli
joku Iris. Joo. Tuossa äsken mä en hämmennyt tuosta meneekö lasin oikein, mutta menihän se. Tuossa on myöskin, kun nyt on aihesilmassa kyse, piirtää tällaisia niinku ripsiä sinne. Niin kuin alkaa aika moni on varmaan arvasi. Okei, käytännössä mitä tässä on, niin tämä on aika simppeli tähän mistä tahansa silmästä, naisen silmä. Isommalla vähän ripsiä ja vähän tuollaista niinku viattomuutta. Tämä on tämmöinen vähän isompi, koska ehkä näissä on ehkä vähän isommat nämä kiiltopisteet, niin mä esimerkiksi lisäsin niin ylimääräisen tuollaisen noin. Tietysti tuollainen niin tuonne. No ja taaskin voi vaikka, tässä on ajattelua vaikka erilaisen tuollaisen niin varmistuksen, vaikka tällaisen, että tämä osa on kokonaan mustaa, niin sitten siinä tekee tuollaisen vähän niin kuin lasinukkelaisen, lasinukkeen silmän. Jos tuossa lasissa olisi siis mitään järkeä. Erittäin hieno. Yksi sarkuha, mitä mä siis suhteen on nimeltä Naija, joka on vähän semmoinen hyvin vakava hahmo. Niin mä otan siltä vaikka sen silmän. Ja käytännössä tämä silmätyyli, mitä mä oon tälle hahmolle antanut, on tämmöinen hyvin ensimmäinen, mutta taas on vähän neliskanttisempi, musta on tämmöinen vähän erilainen nakumi. Ja myöskin tässä mä en siis piedä siitä iiris tai pupillia ollenkaan. Mä en tiedä kumpi se on, mitä on taas sen piirtänyt ehkä iiriksen. Joo, niin. Ja meillekin tuli mieleen, että niin se pupilli on se musta osa siinä tuossa keskellä. Siis, niin kun mä kummasti unohdan sen tai muistan sen. Mä en tiedä, että se on kummaa. Okei. Okay. No sitten piirtän tänne nämä hienot ripset taas. Kerran, jos mä olen näitä kysynyt kulmakaavassa kertakannassa videolla, niin laitan näihin kommentteihin, koska mä enää kiinnitä siis huomiota. Ja sitten tässä tilanteessa niin kuin ehkä, tämä on ehkä sama malli kuin tämä ensimmäinen, mutta ei ihan, koska tänne mä piirrän käytännössä vain tämän niin kuin, kaksi kiiltopistettä. Siinä se on. Ja tämä on sitten vaikka jotenkin väritetty. Tulee ehkä lähtemään tuollaista näin. Ja siihen se jostain on sitten aika lailla taskin tämän niin kuin yläluomen laittaminen sinne niin auttaa aika paljon. Sitten me ettei edes näe, kun mä tätä zoomailen tätä. Mä pääsen tännekin. Myöskin tämän ehkä tämän ensimmäisen voi lisätä sen niin pikkuvielä. Siis tämäkin on vähän tämän kartonimainen. Silmä on ehkä vähän enemmän detail kuin tuossa yhdessä. Tämä on ihan niin täyskartuoli. Okei, se on siinä se silmä. Tämä on vielä kun tulee vähän vakavampi naisen silmä, vaikka tämmöinen sama malli. Mutta tämä on sitten vielä vakavampi. Siis, mä yleensä teen kun mä pidän kuin hahmo, niin jos se kuin konttorityöntekijä, joka on nainen, joka siis jotain vaikka tehnyt töitä sellaiseen 20 vuotta, niin silloin vähän tämmöiset silmät, että se ei oikein paljon enää siis näitä tunteita saa. Näkee tässä vielä siis hyvin pieniä iirikseen ja myös pupille, joka tuommoinen pieni, ja se ei jää siis kokonaistuolla. Ja myöskin mä teen tänne täällä niin kuin viimeä. Täällä on tuommoinen, mutta tässä mä en siis ennen kuin viiteille tietenkään, koska mä en siis vaan nyt. Ollaan jes jaksaa. Okay. Toten tähän vaikka nyt joku ihan hauska kulmakaara tommonen. Intensiivinen suora, mutta tästä vielä on puhelimikä ripsetään. Loistavaa. Loistavat unohtelee asiat tälleen, kun yrittää kertoa, mitä itse tehdään. Okay, no siinä on tämmönen silmä, ihan mun mielestä. Käytännölleen en tiedä tykkää näistä tästä näin, koska mä tykkään tässä niin kuin hyvin
raasta luonnostyylistä, jos voisin sanoa, niin toisaan niin kuin comic-book-sketch-tyyppinen tyyli. Mutta no niin, nämä on kaikki sitä kautta tosi hyviä tyylejä. Tosiaan eikä tässä ollut tälle päivälle tarpeeksi silmiä. Tosiaan jos tykkäsit tehdä myös tämän auttamaan tutoriaaleja, jotka ihmeessä pelkkua pystyy myöskin. Jos te kiinnostaa nähdä myöskin muita sarjoja, kanavalta vaikka jotain muuta ihan vaikka myöskin tätä kautta ja lisää, niin olette ihmeessä kanavan tilaukseen ja myös, että haluatte nähdä ilmoituksen, kun tein videon, laitetaan myös sen notification bell päälle. Ja myöskin ei siinä mitään muuta. Se on sitä, että moikka!